Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa käsitellään Bridgestonen Battlecross E50 sääntörengas. Bridgestonella on yksi sääntörengas ja se on Battlecross E50. Mä oon saanut sillä nyt tunteja alle ja mä ajattelin kertoa teille, että miten se toimii eri alustoilla, millainen pitävyys siinä on sekä miten se kuluu tuntien aikana. Mä oon nyt ajanut kahdella parilla renkaita ja katsotaan, kun niillä on ajettu eri paikoissa, että miten se vaikuttaa niiden kulumiseen. Alkufiilikset Bridgestonesta mulla oli, että toi takarengas oli tosi mielenkiintoinen. Se on vähän tavallaan tuo mulle sellaista kauhamaisuutta siinä renkaassa, että se ei ole normaalisti mitä on tottunut näkee, että on neljät nappulat ja niitä on tiettyjen välein siinä renkaassa, vaan tossa on vähän sellainen tavallaan, jos olette nähnyt crossirenkaassa kauhan, niin sellainen kauhatyyppinen se menetelmä. Ja sen takia mä mietinkin, että se voi toimia tosi hyvin hiekalla, mutta mikä on sen pito sitten kivikossa, niin se oli mulle itselle iso kysymysmerkki, mutta onneksi siihenkin on saatu selvyyttä. Eturengas mä huomasin heti, että se on tavallaan keskinappula siinä on kova, mutta se sivunappula ja sen seuraava nappula on vähän pehmeämpiä, mikä tuo siihen renkaaseen tietyissä paikoissa sellaisen, että se saattaa vähän taipua se nappula, niin se oli mulle vähän sellainen kans kysymysmerkki, että miten se toimii, mutta käydään läpi, että miten ne toimii. Käydään eka läpi takarengas, siis heti ekalla ajokerralla mä totesin jo, että siinä on ihan mieletön pito. Jotenkin tuolla renkaalla mä sain monesta patista kiolittua paljon helpommin tiettyjen pattien yli. Ja silloin varsinkin sellaisella kosteella hiekalla, niin ihan älytön pito tuolla renkaalla mun vielä mielestä verrattuna muihin sääntörenkaisiin, millä mä oon ajanut. Se on myös helppo ajaa kurveissa, koska sulla on jotenkin parempi tuntuma siinä, että missä se takapyörä menee, niin se oli jotenkin tosi helppo ajaa hiekalla. Mä oon myös ajanut sillä kivikkoa ja oon käynyt kisoissakin ajamassa, missä on ollut siitä vähän savea ja muuta. Niin kivikossa siinä on kans ollut tosi hyvä pito, mikä on oikeastaan yllättänyt mut tosi paljon. Koska niin kuin mä alussa sanoin, mulla oli tietty epäilys siihen kivikkoon, että miten se siellä toimii. Se seuraa tosi nätisti ja mä en huomaa mitään eroa siihen, että se toimisi niin kuin eri lailla kuin muut sääntörenkaat. Vaikka kivikossa toimii mun mielestä tavallaan samanlailla, jos voi sanoa. Totta kai ero on, jos sä ajat jollain softirenkaalla, mitä on sääntörenkaista nykyään tullut, niin sellaisella softiversiolla se seuraa ehkä vähän nätimmin, mitä sitten taas tää Bridgestone, että toi on kuitenkin se normaali seos, mitä tossa kumissa käytetään, mutta mun mielestä mä en ole ajatellut, että mä tarvisin tosta sitä softiversiota. Toi toimii tosi hyvin. Mä en ole päässyt ajaa ihan sellaista märkää kivikkoa. Et siellä mä haluaisin vielä sen testata, mut kun tää meidän kesä on ollut aika suhteellisen lämmin, niin paikat on ollut tosi kuivia. Mut vähän kun on ollut sellaista kosteita, niin on huomannut, että joo, se on liukas, mut ei se on mun mielestä niinku mitenkään dramaattisen liukas tai niinku, että sen huomaisi jotenkin, että on tosi liukas, että ei pidä yhtään, vaan mun mielestä se tulee ihan hyvin siellä perässä, mutta kun mullakin viimeiset tavallaan märänkelin ajot, mitä on ajanut, niin mä oon ajanut sillä pehmeällä kumilla, mitä on ollut sääntörenkaista. Niin sen takia se tuntuu aluksi oudolta, mutta nyt siihen on päässyt hyvin sinuiksi ja oppinut tavallaan tuntee se renkaan, miten se siellä seuraa. Niin kyllä se on siinäkin toiminut ihan mielettömän hyvin. Mä kävin tuossa eilen ajamassa Nuuttilassa, mikä on ihan käytännössä sellaista kalliota se koko reitti. Ja siellä se takarengas kului aika huomattavasti, jos miettii, että mä oon tuolla renkaalla, minkä mä laitan teille nyt kuvan, niin ajanut siis Jämsän kisan ja sit mä oon ajanut pari ajokertaa sen jälkeen. Ja nyt mä kävin Nuuttilassa ajamassa, niin se tavallaan kului niin kuin kaikki se, mitä mä olin aiemmin ajanut, niin se kului eilen myös samalla lailla Nuuttilassa pelkästään. Eli kalliolla ja kuuma keli kuivaa, niin se kallio syö rengasta kuin rengasta tosi paljon. Ja tossakin se sama tapahtui nyt. Kokonaisuutena mä antaisin tuolle takarenkaalle oikeesti ihan täyden 10 pisteet, koska jos mulla olisi tällä hetkellä valittavana ihan mikä vaan sääntörengas, mä ottaisin ton. Koska tossa on niin hyvä pito sellaiselle hiekalle, että ei muut sääntörenkaat mun mielestä ihan niin kuin pääse samalle viivalle sen kanssa. Et sit ihan
märkä kivikko ja sellainen juurakko, niin ehkä siellä sit se pehmeä kumi voi olla sellainen, mitä voisi ajatella käytettäväksi, mutta ei toikaan mun mielestä huono vaihtoehto ole. Käydään läpi sit eturengas. Niin kuin mä sanoin, mietin sitä pehmeät nappulaa vähän siinä, että miten se toimii, ja mun olikin aluksi tosi vaikea päästä sinuiksi ton eturenkaan kanssa, koska mä oon tottunut ajamaan, tai siis mä oon aina käyttänyt kovaa seosta eturenkaassa, tai kovaa nappulaa, eli et se ei anna periksi käytännössä yhtään. Ja sen takia nyt kun siinä nappulas, tai tossa renkaassa toi nappula antaakin vähän periksi, niin se tuntui tosi oudolle aluksi, tuntuu, että se monessa kohtaa vähän muljahtaa se rengas, mutta nyt kun mä oon ajanut sillä jonkun parikymmentä tuntia, niin voi sanoa, että mä en enää huomaa sitä eroa niin kuin yhtään, tai se ei ole mulle mikään haittaava tekijä enää. Se oli aluksi vaan sellainen, että mä mietin, että mitähän tän renkaankaan tulee, koska se on niin erilainen, millä oli tottunut ajaa. Mut nyt se ainakin homma toimii. Ja se, mikä siinä on tavallaan hyvä, että siinä on se pehmeä nappula, niin huomasi justiin eilen, kun oli Nuuttilas ajaa, niin kivikossa toi rengas toimii taas paremmin, kun siinä on se pehmeä nappula. Se mukailee niiden kivien kanssa paremmin. Ja sielläkin, kun käännetään sit kalliolla niin kun tiukkoja kurveja, niin en mä huomannut siinä, että se olisi mitenkään taipunut alle tai muuta, niin hävisi kokonaan se niin kun ajatus tosta renkaan. Muuten toi eturengas on ihan normaali, se on 90-90 kokonen, ja mä käytin viime syksynä 90-100 rengasta. Siinä ehkä pien ero on se, että siinä saa sellaista joustavuutta sen renkaan rungosta, mutta mä en ole niinku ajatellut, että tossa on mitenkään niinku, tai tuntuisi, että toi ei joustaisi tai muuta, tai se löisi käsille sen renkaan takia, vaan toi on kyllä toiminut. Tossa on myös käytetty tuota teknologiaa etu- sekä takarenkaassa, että siinä on noissa tietyissä nappuloissa on tehty tavallaan sellainen kuviointi, minkä keskellä on sit vähän korkeampi kumiseos, ja sen ajatus on se, että se saisi vielä lisäpitoja. Ja sen huomaakin, kun laitat niin kuin uuden renkaan, missä se on tavallaan se keskikohouma siitä nappulasta on niin kuin selkeä ja siinä on terävät reunat, niin sen huomaa, että sit saa vähän lisäpitoja tiettyihin paikkoihin, mutta ei se ole niin kuin älytön droppi tavallaan mitenkään, että sit se kuluu, että se häviäisi jotenkin se pito. Et en mä sitä huomaa, mutta siinä on sellainen tietty lisäpito, ja varsinkin varmasti jos märällä ajaisi, niin se olisi iso etu, että sä ajat niin kuin uusilla renkailla kuin sitten tavallaan kuluneilla. Että sit se varmasti huomaisi selkeämmin, että siinä on se sellainen lisäpinta tavallaan ottamassa kiinni siihen kiveen tai maastoon. Kokonaisuutena toi rengassetti on todella hyvä. Mä en ole löytänyt mitään niin kuin huonoa sanottavaa siitä, ja varsinkin tolle takarenkaalle mun täytyy antaa iso peukutus siitä, että se on oikeesti tosi hyvä mun mielestä takarenkaaksi ja sääntörenkaaksi. Ja moni onkin kysynyt, että millainen se on, ja mä oon kehunut sitä ja osa on sit kokeillut ja tykännyt, koska se on erilainen kuin muut sääntörenkaat, niin siinä se pito on myös erilainen kuin muissa sääntörenkaissa. Et jos kiinnostaa niin kuin kokeilla tai miettii, että millaisen renkaan valitsis vaikka jonnekin, no Sipooseen, mikä on Sipoon SM nyt, niin sinne mä ottaisin ehdottomasti tollasen renkaan ja kannattaa kokeilla, koska siellä ei ole mitään älytöntä kivikkoa tulossa, ja siellä justiin toi rengas toimii ihan älyttömän hyvin, koska on sellaista hiekkapohjasta, vähän savipohjaakin, niin siihen toi rengas puree tosi hyvin. Niin kuin mä sanoin siitä kulumisesta, niin se Nuuttilan kallio kuluttaa tuota rengasta paljon, ja toinen rengas on tosi kulunut, mutta sit mulla on toinen rengas, missä mä laitan kuvan nyt, niin sillä on ajettu sellainen varmaan 15 tuntia. Sillä on ajettu niin kuin yli puolet enemmän kuin tällä toisella renkaalla. Sitä mä oon käyttänyt reenatessa ja koko kevään, ja se ei ole mun mielestä mennyt mitenkään pahaan kuntoon, ja mulla on noin molemmat renkaat on vielä käyttökelvollisia. Tuossa toisesta on vaan hävinnyt se lisäpinta, mikä siinä on ottamassa. Et molemmilla mä aion vielä reenata. Mut, nää oli mun mietteet Gripkestonen renkaista. Toivottavasti tää auttoi teitä, jos olette miettinyt rengasvalintoja, että mitä lähtis kokeilemaan. Toivottavasti tästä oli teille hyötyä, ja jos oli teille hyötyä, jätä ihmeessä peukku ja kommentoi, että mitä mieltä sä oot näistä sääntörenkaista, jos sä oot kokeillut, tai jos sulla heräsi jotain kysymyksiä näistä, niin laita ihmeessä kommentteihin, mä koitan vastailla siellä, miten mä pystyn. Mut, kiitos kun katsoit videon, me nähdään seuraavan videon parissa, siihen asti, moro!